viimeiseksi. Kerro pakko maali, Jani Ikävalko johtaa vastaan ja Kemin paikalla on noussut Raume Hirvonen tuolla takalehtin puolella. Kolmantena Niko Keittä, nelospaikalla Ville Isotuisku. Viidentenä on ei meidän Virppi-auto, joka on ensimmäisenä putoamassa, eli nelospaikalla. Kukkonen, Korppela, Grönruus ja nyt siellä joku auto sanoi, ja lähteekö se Kuosmaselta lähtee tilanne. Lapasesta oli hetken aikaa kahdella reikalla. Raitekorjaamo BB asustelee Kultaisissa edustaa Suomussalmen urheilautoilijoita, tukijoita raitekorjaamo ja tuo raitessa Kultaisissa alapaikalla. Ei ole idea, avone kaataa tuolla takalehtiltä noussut. Ahaa, isä Anne ja Mimmi, kuka vaan sitä päivänä? Joku tuksi tuolle takalehtin opetukseen. Sutinen liikkuu tuossa, siellä on tuossa pahasti, kun takalehtiä teissä korjuksessa. Nyt lähtee Lampinen ohittamaan ja molemmat pyöräntää. Siihen jää Lampinen ja Sankari, voi herra jättä. Liikkuuko kärjessä Sutinen? Ja Terolla toi kuhelin. Ja sieltä kilpailija numero 105. Kyllä, kyllä, kyllä.